Hei arvoit saavutus, tervetuloa uuden Dokken Forttikoulun videon pariin. Tässä Brightin kanssa tänään näytetään teille, miten vertaa, tai mitkä on niinku basic 1v1, mitkä nyt on taktiikat. Kyllä vain, jos tulisi tällä päin, please tilaa mun kanava, muista laittaa itemshoppia, tää koe tässä, se ei maksa sulle mitään, Epic Games maksaa mulle siitä, so miksei, tiiäks sä, Bright, what's up baby? What's up, edes mitä? Oho, sorry. mä en tiennyt. Okei, okay, eli pointtina tässä on se, että me näytetään mun katsojille, että mitkä on niinku hyvät niinku basic, tietsä. Jos jengi haluaa vetää 1v1 eka kertaa, niin mitkä olis niinku hyvä tapa aloittaa. Voidaan vaikka mennä ekalla, voidaan niinku näyttää sille molemmat samaan aikaan. Tyyli, odotaanko nyt vaikka... Okei, okay, me oon kertonut vähän 1v1:stä, eli bullet fight. Eli joko sä meet yksi tälle, sit alat rakentaa vaikka 90s, tai sitten sä meet kaksi ja alat rakentaa. Se riippuu ihan siitä, että miten itse sovitte vastustajan kanssa. Ja jos ei osaa tehdä 90s, niin Dokken kanavat löytyy myös video siihen. Kyllä, mulla on toinen Dokken Forttikoulu-video, siitä siis se on mun ensimmäinen Dokken Forttikoulu-video. Niin sit sä voit katsoa, miten tehdään 90s, mitä mä nyt tässä videossa tuun näyttämään teille. Mut bro, voidaan vetää vaikka silleen perus, mennään yhdellä ja sit vertää 90s ja vertää hitaasti vaikka. Jep. Noniin. Tehdään ihan siinä kiinni. Tässä kohdassa. Näettekö? Molemmat tehtiin pari 90s, sit käännettiin saman tien, että päästään heti high groundiin. Siis tärkeintä on se, että jos mulla on high groundi, se on headshot. Se on headshot päivä tänään sitten, tiiäksä. Mut jos mä oon täällä ja se on tuolla, mulla on vähän nihkeä ampuu sitä, tiiäksä. Kyllä te ymmärrätte. Aina sen takia niinku high ground tällä jauhetaan, että high ground olisi hyvä tälleen. Mut joo, tässä oli niinku perus, miten mä yleensä lähden. Tai mä voin näyttää eikä niinku alus teille, että miten mä lähden yleensä. Nyt voidaan katsoa, miten Bright lähtee. Mitä... Sitten myöhemmin mennään vähän katsoa, että mitkä niinku kunnon niinku sellaista niinku overbower juttuja. Mut yleensä mennään tälleen, tai mä menen tälleen. Eli kaksi tälleen, sitten mä menen ylös. Sitten mä laitan pari pyramidia, että se saa laitettu sitä. Sitten mä menen taas ylös. Ja sitten tässä vaiheessa mä haluan katsoa, että missä vaiheessa tää äijä on. Jos on joku huonompi vastustaja, ei Brightti. Niin sit se on varmaan jossain täällä, mutta jos on Brightti, niin se saattaa hyvin olla myös mun päällä. Mutta odotetaan vaikka nyt saman tien sellainen, missä niinku kunnon niinku yritetään tapella. Jos sä oot low groundissa, se ei silti meinä sitä, että sulla on huono tilanne. Se ei meinä sitä, että high ground on vaan varma voitto. That's a fact, joo. Low groundissakin pystyy hyvin vielä voittamaan. Ehdottomasti, mutta sulla on vaan etulyöntiasema oikeastaan. Näin. Jos niin. Se on vaan se etulyöntiasema. Odotetaan nyt kunnon fightti. Jep. Kuten huomaatte, Bright ei pelleile. Enkä pelleile mäkään. Tässä vaan, katsotaan, näettekö? Yritän ottaa koko ajan high groundia. Sitten tässä vaan, että mä huomaan, että se on tuossa alhaalla. Mä vaan tiedän, että sä pidän high groundin. Sitten mä sain shotin annettua sille ja mä yritän antaa sille. Koska mulla ei mitään järkeä mennä tonne alas. Nice suu! Kato, se ei sinun laittaa pyramiidin. Jep, toi on kai sille joku pitää lahtaa. Kato, just tää, näettekö? Esim. Kato, nyt se on boksannut, mutta kaikki seinät on sen seinät. Bright on vähän niinku overpower pelaaja. Siitä ei kannata ottaa mallia. Kato, miten sä ois brokku? Siis mä siis Bright on sikä hyvä näissä bokseissa varsinkin. Kato, mitä bro, mitä mä teen? Bismil... Näittekö? Tän takia myös tärkein 1v1 tai muutenkin niinku gameplayissa on tärkeintä käyttää kolmiota. Katto, jep. Tää on tosi tärkeä. Porukka ei tajua, että kolmiot on oikeastaan aika hyödyllisiä. Et jep. Nykyäänhän se periaatteessa kertoo, kuinka on parempi pelaa, kuinka sä käyttää näitä kolmioita paremmin. Mm. Nyt sä voit vaikka näyttää pari sun taktiikkaa. Koska hän on siis, Bright on vähän kokeneempi 1v1 pelaajia. Ja muutenkin vähän parempi, aika paljon paremmin pelaa kuin minä. Niin, näytä vaikka mä katson tästä sivusta vaikka sua. Tässä nyt puille vähän ylemmäs sen näkyy, joo. Joo. Noniin. Siis tässä on yksi mitä mä teen yleensä, aika useasti. Joo. Tää lähetään tosta 290 ja lattiapyramidi edetään läpi. Toi nyt on vähän vaikeampi, varsinkin jos olit aloittanut, mutta se on niinku itse vähän harjoitellut sitä vaan. Niin. Joo, yritetään vetää vaikka yksi hitaasti vielä. Tuolla. Yksi hitaasti vielä. Joo, yksi hitaasti, etenkin että ei tarvitse laittaa YouTube-asetukset 0.5. Näin. Okei, no aloitetaan tosta. Taas 190, eikö yksi suora? 290. 290. Yksi ulospäin. Joo, lattia, sit. Ja katto. Pyramidi tärkeä. Ja läpi. Ja syy tässä... Tämä mielestä, että jos Dokko on itse tässä tilanteessa, niin se ei voi itse pistää mun niinku yläpuolelle mitään. Se ei voi pistää ramppia tähän. Mä pystyn, että mä saan ilmaisen shotin tästä kanssa, jos ei itse builda mitään. Se riippuu, mitä se builda. Kyllä, tässä on tärkein se, että miksi nyt te mietitte varmaan, miksi laittoi pyramidin lattian siihen. Jos se ei olisi laittanut näitä,
Niin mä oisin tässä vaiheessa, kattokaa, mä oisin laittaa sen pyramidin ja lattian ja molemmat editoinut sen. Ja mä oisin sanonut vapaan shotin. Kun mä myös samalla estän sen liikkumasta ylöspäin, tajusitteko pointin? Et sen takia kannattaa oikeesti harjoitelkaa käyttää pyramidia. Mä oon myös tosi huono siinä, sen takia mä oon laittanut tuohon tabiin, että se tulee helposti, se oli X:ssä. Mulla ennen keybindin, se on mulle vähän vaikeampi se näppäimistö. Nyt mä oon niinku vähän alkanut käyttää sitä ja tälleen. Esimerkiksi tälleen mä oon tehnyt, tälleen pysty harjoitella hyvin. Tyli niinku tälleen. Paras tapa on estää pyramidit on se, että sä itse pistät oman pyramidin siihen. Että mä sinä tietenkään itse pysty pistää. Tai sitten jos sä pistät lattia. Sä pistän lattia näin. Joo. Mä voin nää pyramidit tosta alhaalta. Niin, jep. Tästä ei voi enää pistää pyramidit tohon mitenkään. Niin kun se on se rappi. Jep, siinä on tää tässä. Pois. Pum. Pystyy pistämään saman tien. Aaaa, okei, totta kai mä, joo, kova. Siis tässä on oikeesti, mäkään on siis mikä, me ei ole mikään niinku pro, ainakaan mä en oo. Sen takia tässä on varmaan kaikki niinku, tässä tosi niinku tärkeitä juttuja, mut mä tiedän, että siellä on tosi paljon sellaisia ihmisiä, junnuja, ketkä ei oo varmaan ikinä vetänyt mitään 1v1, niin tää on vähän niinku tutorial 1v1. Basic niinku nää taktiikat, mitä mä käytän yleensä, no joo. Mut kova, se oli hyvä, eli pari 90 designa. Anteeksi. Se, että sä jätät lotteja vaan pyramidin tuohon heitetään läpi. Tämä ei ole kauhean vaikea, sen vaan oppii kanssa aika nopeasti, kun vähän harjoittelee. Joo. Kokeilkaa. Kaikille kotiläksy. kotiläksy, dokelta kotiläksy. Bro, tää on portti koulu tottakai. Meillä ei vielä Mattikan läksy tainosta. Mäkin katso, kuten huomasin, mäkin on tosi huono. Munkin pitäisi harjoitella oikeestaan. Kotiläksy mullekin. Mutta tässä nyt vähän selitettiin teille, mitkä niinku alkulämmöt on. Nyt voidaan vaikka ottaa tähän loppuun vielä niinku vaikka viidestä matsista, että kumpi voittaa 1v1. Me ollaan niinku Brightin kanssa tällä hetkellä aika samoissa, mutta kyllähän niinku on parempi kuin minä. Anni, bro, tästä yksi tuntuu hyvältä voittaa sut. Te näette kohta. Muuten, jos tulisi tällä pelistä mukana, meillä on kohta 2000 tilaa täynnä. Ja seuraa mua Instagramissa, mä oon tällä hetkellä Turkissa. Sä voit löytää sieltä mun vähän arjen, Turkin vähän maisemia. Ja tuu juttelen mulle DM, jos on ikävä. Mennään vaan rohkeasti. Mennään rohkeasti. Yks. Katso mitä mä tein just. Bii! Miten toi tänyt? Mä laitan pyramidin, et se ei pysty laittaa. Nyt mä yritän ottaa high groundia. Vapaa shotti tästä yks. Leija, kato. Yritän vaan pitää high ground, näettekö? Yritän pitää high ground, niin tosi niinku kovat layerit, ei pelkästään mitään. Ooo, oh, me yritän laittaa lattian. Yhdestä äijät, jotka aina tiputtaa alas. Joo, te voitte ite niinku sopii sun vastustajan kanssa, kun todette, jos todette ikinä 1v1, että saako tiputtaa vai eikö. Meillä ei silleen normisti saa, mutta mä en tiedä mitä tää just teki, ja tällä ei mulla joo. Meille, se mitä mä oon yleensä ottanut, että saa niinku tiputtaa, jos Dokka nyt on tossa missä se on, ja mä oon niinku täällä asti, niin tietenkin saa siitä tiputtaa, että se on tämmönen. Totta kai, kun ei tässä mitään järkeä. Toi nyt ei ollut paha, taipaa pari kerrasta ylempänä. Niin. Jep, mutta mä olisin äsken voittanut, mä en tiedä mitä mä en saanut. 1-0 tilanne, let's go baby. Let's go. Mä vähän niinku putasin. Et se promista. Näetkö mä ton lattian sinne itse, et se pitää laittaa. Oh my god. Mä voi ampua sitä ennen kuin mulla on high groundi ja vähän rento, koska tää jää builtaa sika nopeasti. Kattokaa nytte. What's up, nyt mä ehtin sen näette, kun laitan lattian sinne. Ja toi on kanssa juttu, että jos toinen pistää ramppia päälle vielä puolelle, pistät lattia siitä välistä, niin saat blokittaa jo juttu. Holy, mä tiiän sen sammut siitä. Nyt on vaan niinku loukussa ja poukussa ja tälleen. Halleluja! Mä yritin rikkoa ton, joo. Bright on vähän parempi näissä erotointi näissä jutuissa. Hei, kelatkaa vielä, pakko niinku shouttaa Brightiin. Silja on YouTube-kanava, mä laitan linkin ton alas tottakai. Se on siis pelaa konsolilla, Xbox-konsolilla. Kelatkaa, siis se on sika paljon vaikeampi kuin millään pleikkarilla. Ei pleikkarilla, vaan näppäimistöllä hiirellä. Sen takia mä otan vähän boostia täällä. Noin. Ai boostit, okei. Okei, Tuuro. No jää. Mitä boostit? Ihan sama Tuuro. Okei, no jää. Ai ja meni jo mua ennen, bro.
Ja me tota Xboxilla mä en pelaa koneella ohjaimella. Xboxin ohjaimella. Niin ohjaimella sä pelat, joo. Niin. Koneella ohjaimella. See the skiddy jump, jumpy, side jumpy. Bro, ota vähän easy, teet mulla on pakko näyttää mun katsoja, että mä oon hyppännyt mikään bambia tälleen. Äijä niinku näyttää, että mä oisin niinku ihan sikabambi välkkiä. Se tietää. Sun true katsojat tietää, sä et oo. Niin mun true katsojat tietää, jep. Ja paras tapa ottaa erilleen high ground on 90s. Jep. Kato mitä tää äijä tekee, bro! Mitä, mitä bro, ota easy, äijä mitä vittu... Vitsi, viis. Viis 90s tuolta. Tärkein on, tärkein juttu myös on se. Okei. Okay. Että aikuu. Se on tärkeet. Että kun sä ammut, niin pistä saman tien bulli. Vaikka seinä tai mikä nyt pitääkään olla. Jep. Mä näytän teille. Aina kun yrität ottaa high groundia, niin varmistat vaan se, että sä tai... Yleensä aina tulee kyllä koko ajan. Mut joo, tää siis on sika hyvä käyttää pyramideja, eli blokkaa niin, niin kuin se on niin kuin oppinut käyttää sitä tosi hyvin, sen takia mä oon vähän niinku hukassa. Ihme, et se ei nyt blokannu mua. Se blokkaa nyt niinku tuolta niinku tosta askella, että mä oon yli pyramidia. Mä oon vaan silleen, what's up? Bro, tuu bro. Bad edits bro, ai vitsi. Patitirämmäu. Ah, hai, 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 hai. Ja tässä vaiheessa sanotaan hai, kun ei pysty enää, me ollaan niin korkealla, ettei pysty tietysti niinku enää builtaa. Tässä vaiheessa sanotaan hai, esimerkiksi. Ne. Tai niinku, ota easy tai jotain. Yleensä porukka meni alas ja ottaa samoilla helteillä. Joo, mut mietiähän silleen. Ei tänne. Mulla oli 12 HP. GG's in the chat, baby. Onks sä nyt 3-0 vai 3-0? Sanotaan, että tää on 3-0. Bro, mitä täällä tapahtuu? Dokke on harjoitellut tänään. Tää on mun ensimmäinen match-tyyli tänään. No, sen takia mä annan vähän armon tälle Brightille. Mut te näette, mä niinku täs 1v1, kun mä odotan Brightin kanssa. Mä toivon, että niinku opitte, että näette, miten me tehdään tää. Kaikki nää tekniikat tavallaan, basic tekniikat. Tietenkin tää on vähän enemmän. Ootte vähän erilaisen nytte. Mikä tää on? Tää enemmän... Vähän nopeempi. Niin. No ei mä mitään... kokeneempi vaan, mutta... Siinä saa kumminkin pointteja tää. Esim. Tällainen keissi. Mulla on trappi, bro. Esim. Tällainen trappi keissi, bro. Eiks mun mukaan osunut trappius vaan? Et. Ai in! Et. Voit sä kertoa, miten selvisit siitä? Mä voin tän jälkeen näyttää pari temppua. Joo. Tai temppua, mutta... Miten mä en osu? Vähän niinku vaan, että miten päästä pois trapista. Joo, mäkin haluan tietää sen. Mäkin haluan oppia sen. Joo, se on kyllä hyvä taito osata. Tuu bro rohkeesti ylös. Mä pystyn kyllä. Kato, jos mä olisin jäänyt tonne pidemmäksi aika ampua, yrittänyt ampua Brightia, niin juttu olisi ollut se. Älä sä nyt trappeä. Jää, bro, mitä ei tarvitse tehdä trappia. Mä vaan niinku bull. No mut näytä nyt meille miten se on. Okei, odotaan ehkä tää meidän matsi loppuu. 3-1. Yep. Se joku saa 5 voittaa. Yes sir. Ai otti trappeja, eiks niin? Joo, nyt on trappit itse. Nyt on trappit bro, mä haluan varata tähän. No niin mennään. Mitä? Tää on oikein rakentunut. Okei. Okay. 90s päästään ylös. Tää ei vetää. Niin mä olin sanonut, jos mä niinku tässä vaiheessa... Oho, mitä se teit? Oho. Kato, tässä vaiheessa jos mä jäin ampumaan, se ottaa high groundin. Ja sit se on mun yläpuolelle. Sit katta esim. Sit mä vähän... Ei saa liian pitkäksi aikaa ampua, mitä muista lähteä pois. Joo, ehdottomasti. Tarpeeksi nopeasti, ettei saa tulla semmoista, että mikä voisi olla ilmeisesti skari hitteen. Kato, tätä mä en tiedä, miten sä teit tän. Tätä mä en tiedä. Mä en tota tiedä, miten toi tehdään. Äi oli jossain muussa laatikossa trappas mut. Hän teki aina tän. Mut mä en vaan tiedä, miten toi teki ton. Bro, opetan nyt meille. Okei, okay, Hesu, sä voitit. Okei.
Tämä on samoin. Sovitaan, että sä voit, mutta okei, sovitaan. Sovitaan tän kerran nyt. Tän kerran sovitaan, no niin. Joo, mutta tosiaan, otan vaikka siitä trappia, mitä päästä trappista pois. Heitä... Okei, mä teen blokkin tähän. Se on, jos mä heitän trappin tähän seinään. Joo. Tietenkin sä menet ihan tähän seinään. Joo, ensin, joo. Kattokaa, se ei yltää, se yltää tähän asti. Eli jos trappi on tuolla esimerkiksi, te menette ihan tähän kulmaan. Jos se on tässä kulmassa trappi. No nyt se osu, kun mä vähän niin otin sitä. Mutta ymmärrystä, me tänne siihen vastakkaiseen suuntaan, missä se ei oo. Niin sit se ei osu, just ootte boksissa. Miten sä pääset sit, pois? Jos sä sanotaan, että jos tulee semmonen tilanne, pistä mulle tohon... Vähän miten sä sit menee. Niin mä menen tähän, pistä mulle pyramidi tohon. Mihin? Ei mene tänne vaan. Pistä tää pyramidi mun päälle. Oh, sorry. Tuosta vaan heitä pyramidi vaan. Jos teet tämmönen tilanne, että tähän tilanteeseen, niin miettii, että mitä pitäisi tehdä. Mä suljen tuosta joo, mä suljen tuon niin. Näyttikin laitan seinän niin, taas. Se on tämmönen tilanne. Aina vaikka yksi seinä, ottakaa saman tien, ottakaa päähän se vasen vai oikea seinä. Joo. Niin, koska jos Dokki pitäisi tähän seinän trappiin, mä kertoo ihan, että menet pois tästä boksista. Toisin kuin se, että mä lähtisin vaikka takalta pois. Takat pois, jos Dokki pistää itse vielä seinää siihen. Niin, mä turvapuidaan. Ja oikea trappi hittaa mua. Jep. Sen takia pysykää keskellä tuota ramppia. Sitten on tietysti, jos mä laitan tähän, niin hänellä on nopea tavalla mennä tänne. Jos mä otan tähän, hän on niinku 50-50 tavalla mahdollisuus niinku karata, tiiäks? Jep. Tai siis otan... tosiaan, kun tuu... Niin? Sano. Eli nyt mä otan trapin. En kerro mihin. Kato, näetkö? Jos hän olisi ollut tässä kohdassa, jos olisi ollut tässä kohdassa odottamassa, se ei olisi kerennyt lähteä pois välttämättä. Pitäisi liikkoa vielä tää. Sen takia olkaa ihan keskellä tälleen, jos äijä on tossa tyyliin. Sitten jos laittaa tohon trapiin, te mette tähän. Jep, tähän. Easy clap, baby. Jep. Mut nyt sä mä haluat, että sä kerrot mulle, niin mitä? Jos joutuu vaan tämmöseen tilanteeseen, niin aina vaan saman tien. Jompikumpi seinä vaan ihan saman tien pois vaan sieltä. Joo, muistakaa. Mitäs miten sä niinku trappäsit äsken mut esim? Sä olet jossain muussa laittunut mulla. Miten sä pääsit mun laatikkoon, tai mikä tää keissi? Se on vähän semmoinen, että sä pääsit tämmöseen tilanteeseen tässä. Joo. Sä oot builemassa ylöspäin. Sulla ei näytä niitä lattia, että mä voin heittää pyramidit aina. Muistaa, että sä pystyt vaan latkentamaan omat pyramidit, mä voin heittää enää. Ota mitä nyt oikeesti puhutaan. Mä tulin about sit tämmöisestä linjasta. Joo. Mä oon tässä, että mä pystyn tästä laittaa pyramidia tuohon. Sä tuut tuohon alla, laitat lattian, tuut niin. Sinne, eiks niin? Niin, mä hyppään tästä ja pistän lattian. Ja sen jälkeen mä teen ton liikkeen. Ja sit mä Mura, saa mä kokeilla tota sun kerran. Kokeile ihmeessä, mitä sä oot. Ota Mä tätä mä en oo ikin testannu, että mäkin opin tästä Dokin Forticals jotain. Eli nyt palataan tohon, eikä pyramidi, eiks niin? Pyramidia kai joo. Ja sitten tälleen. Jep. Okei, vitsi. Kova. Jep. Eli pyramidi sitten taas perus. Okei, kova. GG's in chat. Mut ei, onks me mitään muuta sanottavaa enää tähän videoon? Haluatko vähän yksi, miten saat aika hyvin semmosen niin kiusallisen tilanteen, että... ...pisteisiin sen. Tulee tämmönen tila, että molemmat pisteet ramppeja tähän. Joo. Jos aikaisemmin pusket tähän normisti vai jotain. Se on väärä skola. Pusket tähän normin peilissä vai jotain. Joo. Niin sä tulet tästä näin. Tässä on tämmönen tila, että kumpi kerkee pistää eka tän. Mitä yleensä kaikki pistää? Niin. Laitetaan vaan pyramidi vai? Niin. Pyramidin tähän. Joku meto toisen puolelle. Tuo toisen rampeen. Joo. Niin tässä vaiheessa mä en voi laittaa tässä vaiheessa niinku mitään. Niin mä pistäisin tämän. Sä et voi pistää enää oikein paljon mitään. Niin sen sä pistät ton ja lähdet builtamaan ylöspäin vaan. Niin. Tai sitten, tuttakas. Tai sitten, jos mä niinku on tässä niinku, sanotaan, mä kerkeen pistää sen niinku. Kun tää on vähän niinku 50-50, että jos lähdet niinku rakentaa vaan ylös, sit voi trapata mut. Sen takia kant mun, niin. Mä nyt tuli mieleen, että jos lähdet niinku, mä laitan tällaisen tähän, sit mä lähden niinku tietysti muokkaan ja lähden ylöspäin. No, toi on kyllä hyvä. Se on vähän se riski, mä kerkeen hittaa sen, mutta se on just kun sä, jos sä ite tajun pistää niin. Tuon pyramidin tuohon, niin Dokke just teki. Että tuutte tämmöisessä tilanteessa, sä heität nopeita pyramidi tuohon, niin se vastusta, sä et pystyt builla ramppia siihen. Ja voit yrittää, sä ei vaan onnistu ramppi, sä et pysty builla sen läpi. Ei seinä pystykään. Pystyt. Joo. Se ei tajuille myöhään vasta, että seinä pistää. Jep. Mennään, mä kokeilin tehdä yhtä juttua. Tuut mennä takas. Tää alas. Kato, tunnet niinku silleen, että ihan kun se olisi niinku ihan siinä, tässä just siinä. Että mä otan pyramidin tähän. Sitten mä otan saman tien tän, tieksä. Sitten mä vaikka lähden tästä niinku nousee tai jotain. Ylös. Jep. Ja tässä on monta vaihtoehtoa, te voitte itsekin keksiä. Esim. Tämän mä keksin just, mulla ei niinku mitään ideaa tästä olla aikaisemmin. Mutta te voitte siis itse kokeilla, kun meidän kanssa kreatiiveja harjoittelee. Ja tää niinku 1v1 ei oo sellainen, joo, että on vaan hauskaa, friendien kanssa.
Mutta tää siis toimii, tää siis aina mitä mä tykkään tehdä nytten nykyään on se, että ennen kuin menen niinku kunnon pelaamaan tai kuvaamaan teille videota, mä tuun kreativee, vedän tyyli 1v1 Brightin kanssa tai jonkun mun friendin kanssa, että mä saan vähän harjoiteltua. Sen takia nämä 1v1 battlet tavallaan niinku auttaa sitä gameplaytä aika paljon. Koska jos joku yksi vastustaja tulee suhun, sä oot tavallaan tiedä, että sun sormet on tottunut, sä vaan lähdet niinku 90, pistät blokin tälleen, yeah. Niinku boksat itteessä ja tälleen, you know. Et kyllä tää on vähän niinku harjoittelu, voitte kreativee tulla harjoittelemaan. Mut joo, mun mielestä tää video oli tässä. Laita taas kommenttiin, jos sä oot lisää Fortnite, tällaisia koulu, Doken Fortnite kouluvideoita. Seuraa mun IGS, please. Shoutout Brighty, käykää ottaa sen YouTube haltuun. Me nähdään ensi videon parissa, se olisi peace and love, baby. Mulla tulee muuten nyt joka toinen päivä arkisin, nyt kun mä oon Turkissa videoita. Mut viikonloppuisin mulla tulee lauantaina suuntaan video. Joten pitkää myös ilmoitukset päälle, se olisi peace and love, baby. Bright, kiitos paljon. Tähän on hyvä lopettaa. Moikka!